tollanen härveli. Mä yritän olla potkimatta sitä. Joo, sen mä virittelen tässä kanssa vielä toimintaa. Mä ajaisin nyt silleen, että mä ajaisin vähän matkaa eteenpäin ja sitten käännän taas. Joo. Oon kattonut takaa siellä, se ei osu mihinkään muuhun vähän pensaaseen korkeintaan. Sillä ei ole kiviä tai puita tai mitään semmoista, että sillä ei ole niinku turvallista sen suhteen. Joo. Kun tässä ei ole silleen kahta kaistaa, niin pitäis vaan osua tuon tien. Eiks näillä voi niinku lähteä? Ja turvavyötä en laita, koska ajan ihan. Joo, en mäkään. Olisiko se siinä? Ajan nyt sinne risteykseksi. Siinä on vähän enemmän tilaa vaikka kuskiin. Selvä. Sä saat ajaa enemmänkin, jos sä haluat. En ota sitä riskiä. Jos tulee vaikka joku vastaan, niin mä en osaa tehdä mitään. Tiedätkö? Joo. Sä tiedät. Kyllä mä tiedän. Niin kato, heti ajo auto tossa. Kyllä, niitäkin. Mä olisin ollut niin kusessa, kun se olisi tullut ajan takaa. Niin on tää ihan hyvä. Mutta tätä sisempää peiliin niin alaspäin. Joo. Menikö liikaa? No todellakin. Vieläkin on liikaa. Joo, tää saa olla. Tää on. Voin korjata. Ei kun tää, nää tukee hyvin nyt toisella. Tämä oli aika kätevä, kun tähän oli tehty tämmönen liikki. Joo. Hirveän paljon helpommin päässä joka suuntaan. Joo. Tai niin, kun täällä oli näitä käännöksiä. Käännetään tuohon koirakiven tielle ja sitten käännetään melkein heti oikealle. Joo. Joo. Ja sit vasta. Kiitos sit vielä. Niin. Tässä on hieno perus. Katsopa vasemmalle tuota postilaatikon lapun. Mahtava. Kyllä. Se on aika täydellisesti muodostunut. On. Tässä oli joku entisöinti, tämmönen verhoilu ja entisöinti liike. Thank you.
turhaa väistää. Niin, se mulle tuli semmonen fiilis siitä, että ihan kun se ei olisi ollut niin kartalla. Joo, mulla oli semmonen samanlainen, että jotenkin tosi myöhään se reagoi. Joo. Mutta ei se tarvi olla, kun se vilkaisee just jotain kelloa tai niin, jotain. Niin, se on just näin. Pakettiautosta tuli mieleen, kun joku oma elämänsä hiasekuski ajoi eilen silloin, kun kävin tuolla Tuortissa ja lähdin takaisin päin sieltä, nousin vitostielle, se ajoi 80 siinä mun edellä. Sitten kun tuli ohituskaista, niin mun piti ajaa 130, että mä pääsin siitä ohi. Mutta se oli sitten siinä vaiheessa, rupesi olemaan sellainen, että vittu, nyt mä menen siitä. Että nyt jos tulee sakot, niin sitten tulee, mutta niin. Että ei, siitä ei vaan niinku päässyt. Se vauhti vaan niinku kiihtyi ja kiihtyi. Menin ohi. Joo. Meni ihon alle, myönnän. En näyttänyt keskisormea, enkä pyötänyt, enkä mitään, vaan ajoin vaan ohi. Joo. Kyllä pidin Audi-kuskien mainetta. Hyvä. Katonko mä tän? Ei näy. Tää on jotenkin niin absurdi mun mielestä tää liikennemerkki, että tässä lukee niinku Lahti ja Mikkeli. Tämmössä niinku ihan... Siis tälle ihan hiekkatiellä jotenkin niinku Lahti lukee niinku moottoritiellä. Mut hyvä, että lukee. Mm. Ei tuu sellainen epäusko, että on oikeassa paikassa. Muistaaksä, kun me käytiin silloin tämän kentän tuolla parkkiksella kerran syömässä jotain välipalaa, Dansku oli mukana. Oltiin menossa vitostietä ja piti pitää sitten ruokatauko, niin mä ajattelin tuota tähän näin ja tultiin tähän parkkiksella. Siis tosi hämärä muistikuva. Vaunua ei ollut. Mun mielestä ei autolla liikkeellä. Joo, siis en olisi ikinä muistanut, että se on toi. Joo. Mutta niin. Joo. Joo, niin olikin. Me oltiin silloin, olikohan se meidän se ensimmäinen kokonainen, että ensimmäinen kesä, niin me oltiin reissulla, me oltiin Iisalmassa yötä ja... En muista. Jossain tuolla niin vähän mitä... Mutta oliko Dansku sillä reissulla mukana, kun oltiin Iisalmassa? Oli. Joo. Me pari viikkoa melkein kierrättiin, me oltiin hotelleissa yötä. Joo, mehän oltiin oliko se kun me käytiin Papuja junalla? Voi hyvin olla. Moikkasin yhdelle eilen. Samaa hommaa.
nykyään tiedä tämän sieluelämästä, joka tässä on nyt niinku... En mäkään oikein ymmärrä. Se on siinä niinku meidän kaistalla tolleen. Valot päällä vielä. Kyllä. Istuu. Tässä. Niinku tuossa ei ois ollut parkkiruutuja. Niin. Kultsi siellä. Kierrätäänkö me jotenkin niin? Me mennään ali. Mennään alas oikealle, käännytään vasemmalle. Mennään tämän tien ali. Joo. Jos me käännyttäis siitä oikealle, niin me tultais Mäntyharjulle. Joo. Se tie menee silleen, että
pohjoisen ja Luoteen väliin, ehkä vähän lähempänä vielä pohjoista kuin Luoteen. Selvä. Se on ihan vähän kallolla vasemmalla. Se, mitä tää tässä yritän opetella? Joo. Miten päin mistä mennään? Päästään tuonne alueelle, niin tehdään harmaita ja vessan tyhjää. Mitä olit sanomassa? Maistoiko se sitä salamia, sitä Louisiana salamiluomita? Joo. Oi. Sähän sen ostit? Joo, ostin. Joo. Ajattelin vaan, että minkälaista se on. Joo. Mutta me ei sitä tiedetä. Ei vielä. Sitten Johanneksesta jotenkin toi Mikkosen Juha mieleen. Joo, siinä on semmoista lempeyttä ja semmoista rauhan tyyneyttä. Joo, lempeys oli ensimmäinen sana, mikä mulle tuli mieleen. Joo. Juha on mulla kyllä vähän ikävä. Jotenkin niin jännä, kun välillä nämä siirtymät on niin lyhyitä. Mehän ollaan siis ihan kohta perillä. Me ollaan ihan kohta perillä. Tää tuntuu niin jotenkin uskomattomalta. Onks Paavo edes? Olin sanomassa Mampolle. Mampolle, että niin. Joo. Nyt ei kestä niin. Tää on se ilma, että se istuu se tonnin setelin naulallaan siellä. Ei nyt oikeesti. Voidaanko mennä vaikka kotiin? Niin. Voi kulta, kun meillä ei oo muuta kotia nykyä kuin tää. Oliko se hieno paikka se, missä te kävitte eilen se joku kalliomaan? Oli kuulemma. Me ei käyty siellä ton Johanneksen kanssa. Ai ja. Juhan Jouko kävi kävelee sen. Siellä ottaa sen geokätkön Juhalle. Ja mitäs mä piti sanoa? Niin, Johannes koeaa jo sitten tän Audin sillä välillä. Oliko sinne pitkästi? Siis autolta sinne paikalle vai? Ei kun sinne se ajomatka tuolta sinne. Ei, mutta siis se on siinä mitä mä nyt selitän? Se Virransalmen silta. Ja siitä ehkä 2 kilometriä kylille päin.
ja sit hiekkatietä ehkä kilometrin verran. Niin just. Ja sitten siinä on parkkissa, siinä parkkista vajaa kilometrin taas. Just. Se kuulostaa sellaiselta, että mä haluaisin siellä joskus olla. Näin mä ajattelin kanssa. Tiesitkö, että siinä etunimen vieressä on Takaniemi? Se on se, mistä... Joo, siis tiesin. Joo. Joo. Se on se, mistä mitä? Minne sä kävelit sinne? Eiks niin se on? Siellä päin on Takaniemi. Joo, jossain vähän siellä, kyllä. Tuossa näkyykin, että ajetaan Luoteeseen. Äsken ajettiin pohjoiseen. Joo. Kannattaa ajaa Vihatosalmelle huomattavasti helpompi tulla näin päin. Joo. Joo. No niin, sitten vaan. Pistetäänkö ensin parkki? No. Ai niin, se huolto ensin. Meekö mä ulos? Meekö. No niin, nyt me ollaan samalla kartalla. Mä joo. Seison täällä, en tiedä näetkö tuolla, mua. No niin. Mä seison siinä luukun päässä. Joo. Siinä se. Joo. Kiitos.
No niin. Sieltä tulee just. Se jäi tänne ylös. Joo. Viittelee vaan sille Kiia-kuskille, että se voi lähteä siitä. Joo. No niin, nyt se lähtikin. Joo. En ehtinyt viittelemään. Joo. Täällähän on ruuhka aika suorasti. Kyllä. Nonni. Hyvä, hyvä. Sieltä sitten vaan. Mä voisin ottaa tosta ton kukaan kohta sit kans pois, ettei siihen käy samalla lailla kuin siihen. Joo. Eihän ota tuohon tolppaan. Kun mä en nyt näe. No joo, ei ota. Joo, aika läheltä menee. Tikoasta ei tiedä. Jees, täällä on tilaa muuten. Meni, että saapu kunnillaan. Joo, mä siirron nyt tän kukaan. Joo. Se kävi näkin tosi. Joo. Monta etanaa täällä. Onks niin, että se ei tästä kerkeä taipua? Kyllä se taittaa siitä, tai vähän vaikeeta. Toi kulma on entistä enemmän rikki tossa perässä. Siinä on ehkä joku muukin ajan. Jees. Se näyttäis kyllä hyvältä, se voi hyvin mennä tuo. Se on ihan hilkulla. Hilkulla. Aikas täydelliseltä näyttää. Mä joudun korjaamaan, se menee öven. Okei, se olisi ollut just... No joo, korjaamaan. Se menee justiin siihen terassikiereen tässä, että sitten pitää vaan saada niinku oikein sen linjan. Se menee aivan täydellisesti siitä terassia kukoen, mutta nyt menee tyyli liikaa vasemmalle. Mm. Sieltä joutuu korjaamaan. Siinä on nyt toinen kukka sitten kanssa. Että... Mä ottaan sen pois. En mä usko. Ja seis. No. Mä tuun ottaa sen kukaan pois. Ai se oli siinä se kukka. Mä luulin, että se on tuolla keulan edessä. Ei oo. Se keulan edessä on se, minkä mä otin jo pois. Mä ois pitänyt vaan uskoa. Mä en tiedä, miksi mä kysyn sulta näitä, kun mä näen, mitä siinä tapahtuu. Nyt mä lopetan sitten selmiseen, mä sanon sitä, että miten me... No niin, sitten vaan taas. Siinä on linja ihan täydellinen, että siinä on tosi menemään oikein hyvä. Mä en näe vasenta takakulmaa, että siellä johon. Edelleen menee liikaa vasuurille, että... Toi pylly. No niin, nyt se on ihan täydellinen. Näetkö vasemman takakulmaa, että onko se jotain? No niin, hyvä. No sitten se on silleen ihan, että mihin kohtaan päätetään, että se on hyvä. Se on siinä aivan hyvä. No niin, selvä. Ei oo aivan tietä, vaan vedän känkkä. Känkkä on hyvä ja toi on hyvä, toi on haitari. Ai se on hyvä? No se on hyvä jo. No niin.